No niin, tää on JV Hardcore, ajattelin kuvata. Ja niin, koska edelliset Hardcore on aina feilannut. Ne on en suoranaisesti feilannut, mutta kuitenkin epäonnistuneet. Tai no ei epäonnistuneet, mutta onko täällä silleen, että näkyy että hiiri näkyy videolla? Eiku, en mä tiedä, voiko sitä Dexterissa täytyisi muuttaa, mutta kuitenkin. Eiku. En mä tiedä. No kuitenkin. Yes, blindssi. Ja lakkia. Koska alkulaaki on ärsyttävää, sitä ei kestä kuukaan. Olisi pitänyt ensin odottaa vähän aikaa ennen kuin alkaa fotografaamaan. Mutta no joo. No niin, sehän loppuu jo. Jos mulla olisi siis 2 GHz prosessori, niin taas jo hoidettu tää laki. Mä voisin kuvata Frapsilla, mutta kun mulla on hullu näyttis. Ja fullasti ramia, niinku Miniläppäreksi 4 gigaa on paljon. Mutta tuo prosessori on sellainen, joka ei salli Frapsia. 1.6 GHz prosessorilla ei pyöritä Frapsia esimerkiksi. Ja nyt täällä alkaa Dexterin vaatii enemmän näyttistä ja ramia. No nyt päästiin pelaamaan. Ja mehän voidaan periaatteessa aika alusta tehdä jo farmi. Ensin pitäisi vaan löytää metsää. Tää nyt vähän lakittaa, koska mä just aloitin sen maailman. Joten ei tarvi 5 minuutin päästä ei lakita enää yhtään. Tai alle 5 minuutin päästä, 2 minuutin päästä enää. Tai niin, se näyttää loppuvan nyt. Tai ei sitten loppukaan. Mut nyt lähdetään etsiä puuta. Koska Blightsi on hieman surkea paikka siinä mielessä, että sieltä ei löydä puuta helppo. Sieltähän löytyy heti. Mutta se ei oo Blindsia, se on varmaan Snow-biomia. Ihan by the way, mä pelaan en Snapshotilla, vaan tuolla 1.3.1. PDLS:llä siis. Mutta se on jo julkaistaan huomenna, joten eli huomenna on julkaisupäivä MC 1.3. ja niin poispäin. Anteeksi teidän pienestä FPS:stä, se nyt jotenkin lakittaa. Teillä on vaan 7 FPS. Se rupee kohta increaseamaan, mutta siinä on nyt jotakin häikkää. Mulla se on tuo verran, mutta se on teillä nyt vähemmän. Frapsi on real time, miten se on koko ajan sama. Mulla oli missäkin videossa, että voi nouse jo. No niin, nyt se video FPS nousi. Kiitoksia. Mutta mun FPS increasaa. Eiku. It's going to fall down. Jossain on spiduja. Tehdään tästä heti ekana vaikka pikki, koska mä en tykkää mistä muusta puutyökaluista. Tai siis en mä tee puutyökaluja ikinä. Mutta pikki on pakollinen, muuten sä et saa kiveä, paitsi räjähtämällä creephan. Hakataan vähän koblessonia ja laagia. Anteeksi, kirjoitan skipeen. Kohta kuvaan. Oi, toi tuolta taustalta pois, niin se ei lakita. Niin heti loppulaki. Couple of these stones. We need some stones. Joo, niin hakataan blokkeja.
FPS outo. Tai ei se outo, vaan se on 30, mutta siis silti. Sitten saadaan Stone Pickaxe. Samoin saadaan muuta Stone kamaa. No hyvät stoneit alkuun. Ei se tarvitse muutaman. Sittenhän myös Stone lapio. No, mun hiiri on muuten menossa rikki. Joten ei tarvi ihmetellä, jos mä yhtäkkiä lopetan, tai se lopettaa itsestään painamisen. Se on vähän sellainen kipu tällä hetkellä. No, tossa noin. 30-24 fps. Se on koko ajan. No, nousemista, no laskemista. Sika. Tarkoitus oli, mä olisin halunnut kuvata Simpa Skyblockia, ja sitten on tässä maailman Simpa, että Simpa olisi voinut jatkaa siitä. Mutta tai se niinku yksi jatkaa siitä Skyblockia. Mä olisin vaan ollut alussa apun niin sanotusti. Mutta Simpa on sairaana, joten, mutta naapuris kyllä, mutta silti sairaana. Ja mä en saa mennä sinne. No se on hyvä, kun alussa saa aina possuja. Ja ne kuoleekin niin helposti ja niistä saa hyvää ruokaa. Possu. Sika. Mä välillä tohon unohtaa, että on hardcore. Katsotaan saadaanko tämmöisessä 10 jaksoa, oisko semmonen aika hyvä hardcore. Vitus. Äsken mä koitin kuvat hardcore, mutta se päättyi oikeastaan heti, koska se etin alkoi pukittaa sille, että mä tipuin suoraan voidiin. Mä aloitin hardcoreen, kun mä olin luonut 1.2.5, mutta en ollut pelannut sekuntiakaan. Syödään tätä vähän, niin pystyy taas juosta ja sori teen pienestä FPS:stä taas jälleen kerran. Sen rupeaa lakittaa. No nyt se nousee. Se on sitten tällaista koko ajan. Oi, lag. Jopa minulla. Aja. Se on se D-Story. Se on muuten hyvä kuvausohjelma, mutta se FPS laskee teille välillä 7-6 välillä. Perusmetsää. Mitä? Metsä. Nyt taas pieni FPS, ei vai. Nyt se nousi. Lag. Katson kauan on kuvattu. Joo, 8 minuuttia. Lammas. Mutta ei kai tää yksinen lammas. Ei oo hyvä. Muuten me oltais pahassa lirissä. Koska mä en voi, niinku, mä en halua nyt keriä näitä, muuten kestää liian kauan. Tuolta mä sain yhden villan. Tältä mä sain yhden villan. Ja sitten tuolta saa vielä yhden villan, niin siltä missä se nyt onkaan. Siellä. Jep, nyt mä voin tehdä pedin. Mutta nyt täällä on tätä peruspuuta. Hakataan sitä ja tehdään talo. Johonkin tähän joen varteen tai jotakin. En mä jaksa hakata tätä puuta kokonaan. Excel ei se, että leijuvia puita. En ole Excel, on JV. Luck, teillä on huge luck. Mulla taas on nyt. Skypessä ei mitään uutta. Mennään kaatamaan puita lisää lampaita ja siellä on myös vähän lehmiä, joten me saadaan letter armoreita. Ai niin, mutta se tekee creeperit enemmän vahinkoa. Mä en ikinä katso oikeastaan tätä juttua, mutta nyt tuli kiinnostus katsoa. Game renderer. Auttaisiko lisärami tähän MC:hen? Tai niin jos mä ottaisin Magic Launcherin, niin nopeuttaisikohan se tätä? Laittaisi vaikka gigaramia MC:n käyttöön. Ei kun, siinä on melkein giga.
Hei, ja kertokaa mulle, kuka tietää... Kirjoittakaa kommentteihin, kuka tietää, mikä on Amiga. Olisi kiva, jos joku tietäisi. Ai niin, toi pois. Se oli taas pieni FPS. Se nousee kohta. Nyt se nousi. Joo, rakennetaan talo tähän. Näistä saa ehkä, olisiko 2 tekkiä? Joo, 2 tekkiä. Suurin piirtein. Sitten tähän talo plop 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 plop. Tehdään tänne ihan pikkunen alkuun. Pieni, mutta hieno. Koska mulla ei suunnitellut, mitä mä teen siihen taloon. Eli lähdetään tästä näin, näin. Ja sitten lähdetään klik, klik, klik. Ja sitten tohon klik ja tähän klik, klik. Oven paikat. No, oven paikat. Katsotaan. Sitten tosta lähtee näin. Näin. Ei, mä oon tehnyt tän seinän jo pieleen. Nyt tulee kuitenkin 2 blokkia. 1, 2. Se pitää purkaa tää seinä. Tai se, mitä mä tähän aloitin tää seinään. Excel-kuvaa 25 fps, joten toivon, että tää ei ole yhtään sellainen, tai silleen, että tää on ihan smoothia. Se on niinku periaatteessa 3, koska täällä ei tää 1 riveksi. Lop. Plop, plop, plop. Plop, plop, plop. Plop, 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 plop. Plop, plop, plop. Voi hei, Marrei, nyt oli yö jo. 1. Ei näin. Eikä mulla touchpad päällä. Ei oo hyvä. Mä ajattelinko toi vaihteli itseään. Naamanapalmi. Klik, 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 klik. No, joo. Tollei ovi pitää tehdä, se on yksi tärkeimmistä asioista. Nyt jos tulee creeperi seläntäksestä tähiksi, kun taaksesta alkaan. Noin. Nyt me ollaan niinku totaalisesti turvassa. Ei enää mitään hätää muuta kuin spiderit. Spideri! Spider! No, tänään enää ei oo valoa. Eikä täällä ole disconnect.spam. Okei, tää on vielä sellainen bugi, joka pitää korjata, eli... Minecrafti crashes. Joo, mä restarttaan sen, mun äänet rekordataan siis eri ohjelmalle, ja mun äänet kuuluu vielä. Miten tämä voi tapahtua? _DDD. Ei, en mä saa pelata fullscreen. Älä taas kaadu. No niin, nyt se kaatu. Taas mun MC kaatu. Miten mä nyt saan tän näin pahasti feilattua? Disconnect.spammi on yleensä servereillä ja periaatteessa pelataan serverillä, kun pelataan singleä nykyään. Siinä on siis kaikki latautumattomat chunkit sun muut tollaset, eli mun pitää tietää milloin mä jatkaan rekordausta. Eli mä jatkaan sitä heti kun mä pääsen tänne. Hetki. N. Y. T. Nyt. Noin.
ja mä pahoittelen, että se tuli videolle. Init. Joo, nyt se vasta otti rekordaa. No niin, ja sitten nukkumaan. Ja sad, sad tyyppi. Päivä. Tässä sängyn paikalle ei mitään väliä. Siinä voi vaan nukkua. Sitä ei voi siihen ei voi spavnata tai mitään. Tää nyt vähän lakittaa. No eipä lakitakaan, mä luulin vaan. Dirtti, sitä arvotonta moskaa, paitsi Skyblogilla. The book. Onko se noin pahasti läpi? No voi. Ja voi ne. Blöp, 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 blöp. Mäpäs rikon blokkeja täällä näin. Ensi kerran se limitti pitää kyllä laittaa 30, jotta se ei lakita. Niinku nytte. Tai ei se nyt lakita, mutta siis lakipiikeiltä vältytään. Mä niin rakastan tätä uutta snapshottia. Sitten tummasta puusta lattia. Mä nyt siinä luki joku Silenced Wood. Vai mikä tää on? Spruce! Wood Blanks. Ja mikä se on suomennoksessa? Hihi! Kuusilankut. Okei, 6 lankkuja. Onko spruce? Englanniksi 6, kai se sitten on. No joo, ai niin, mä en pysty juosta. No jätetään lattiarakennus nyt puoliväliin. Lopetellaan osa kohta tähän. Mä teen vielä uuniin, sulatan ruokaa ja sit se siinä. Syön siis totta kai. Mene kiinni. Mene. Noin. Hi. En tarvitse kuin 2 ruokaa. Sitten on aivan tarpeeksi ruokaa. 2 ruokaa, 2 ruokaa, 2 ruokaa, 2 ruokaa, 2 ruokaa, 2. Ai joo. Klik. Ei mä tää uunia kyllä puraa. No niin joo, lopetellaan osa tähän. Moikka!